Muutenhan nämä on terve. Jännittäviä päiviä sinänsä, että... Mutta kyllä täällä ihan kiva on. Sanna! Joo, paitsi että mä en tee... Oi, kiitos. Mistä hyvästä? Oi, siellä oli sellainen. Chin chin. Karkaa käsistä. On nähnyt tanssijoiden harjoituksia ja kyllä se aika rankkaa on ja varsinkin noi tanssikilpailu. Tästä on verrattu johonkin 800 metrin juoksuun. Tästä mun ensimmäinen muistikuva tsatsatsasta on pultti pois, mutta kyllä mä oon... Tosi hyvä mieli. Pyri siihen, kun tehdään. Tsatsatsatsa. Joku tämmönen. Hyvä vähän kroppa. Hyvä, just. Niinkö, se jalka. Elä nyt vaan keskeytä, kun jatka. Me ollaan opiskeltu jo vartaloliikettä ja ihan semmoista vähän syvempäkin asiaa, mitä mä itse asiassa en uskonut, että mä olisin tänään vielä päästy opiskelemaan. Aha, sä opit kuvioita. Miten? No. Tää tulee näin, A, näin. O, ja kroppa. Kroppa. Ihan kaikki, niin kyllä siitä tulee vähän semmoista ekstra latausta. Yrittäisiin vetää se sillä tavalla, että antaisi sen mennä vaan. Että kyllä sitä sen verran monta kertaa kuitenkin on tehty, että kyllä se pikkuhiljaa alkaa. Että menee sit miten menee. Mitä mä teen? En mä tiedä. Joo, toi meidän jive on aivan sairaan nopea. Sä oot pikajuoksee. Niin, mutta se on jotenkin... Se on helppoa mennä eteenpäin. Aku, se. Muuten varmaan pysyis mukana tossa hommassa, kun aina vaan muistaa, että mitä seuraavaksi tasan tarkkaan tapahtuu. Mä oon ihan kahvilla täällä. Älä liiku. Ajattelet, että sä paat vaan jalan tänne ja sitten oot saatana hyvän näköinen. Okei. Okay. Niin. Keskittymiskyky on Markuksella parantunut huimasti, että nyt jo se 1,5 minuuttia, minkä se tanssi kestää, niin pystyy niinku tiukasti pysymään. Se kuulostaa hassulta, että nyt 1,5 minuuttia keskittyy, mutta se tempo on niin älyttömän kova, niin jos yhtään lähtee niinku harhailleen tai ei ole ihan täysin hereillä, niin siitä kyllä aika äkkiä tipahtaa kyydistä. Tuntuu, että yrittää keskittyä johonkin yksityiskohtiin, niin siinä vaiheessa lähtee luisuun metsään. Ja sehän luisuu aika useasti, mutta toivottavasti se nyt saadaan semmoiseen kuosiin, ettei se näytä miltään pukamapolkalta sitten tuolla. Kun survotaan menemään sunnuntaina. Että se voi sanoa. Miten niin? Totta kai mä voin sanoa. Valtakunnan yhteyshanur. Tällä viikolla aina. Niin mun tanssissa kyllä ei ole mitään seksikästä. Se on kyllä aivan varma. Se on kyllä aivan varma. Mä oon mennä ite kattonut sitä peilistä. Siinä on seksikkyys kyllä kaukana. Niin. No, mitä vastaamaton. Sä tietää mihin tähän tulla. Puhelin. Meidän treenit alkoi vähän niin kuin takkuisesti sillä tavalla, että musta tuntuu, että Markus ei ihan tajunnut mihin se oli lähtenyt. Tulen sinun tänne salille ja sitten pikkusen tanssitaan ja lähtee pois ja näin. Pahoittelen. Heippa. Niin semmoisen yhteisen treenisävelen löytäminen kesti hetken aikaa, että varmaan siinä pari viikkoa meni sillä tavalla, että mä kotona nyhdin harjoittamaan. Mutta sitten oikeasti mä tajusin, kuinka lahjakas hän on, siis liikkeellisesti lahjakas, ja kuinka nopeasti hän omaksuu ja oppii. Ei kun mennui! Joo! Ja nykyään suorastaan asiat on ihan toisin. Näitäkin lauseita tulee, että tuppas nyt mennään harjoittelemaan, kun mä juon kahvia tuolla portailla. Niin... Hyvä Pössy, huipu! Siellä paitsi niin. Sulauduin siihen tanssiin. Ihanaa. Mä liityin osaksi sitä tanssia. Nyt kilpailijoiden henkeä yllä tällä viikolla. Ja tämän kanssa mä joudun elään tällä joka päin. Kyllä mua vähän ehkä kadehdutti se, kun metsäketo ja Sanna kävi survomassa sen Foxtrotin ja se näytti tosi niin hienolta. Niin ja jatka. Kysyt tahdista aina. Sampassa mä luulen, että me satsataan vartalon liikkeeseen. Markuksella on tosi hyvä hahmotuskyky omasta kehosta. Ja me pystytään tekemään oikeasti hyvää rytmikästä vartalon liikettä, niin se on meidän jippo tähän sambaan. Antakee armoa.